107 päivää ekasta postauksesta ja tänään mun LinkedIn-verkosto napsahti 1000 yli. Ollaan lasten kanssa aamu-ulkoilulla ja meinasin tehdä tästä aiheesta videon ajatuksella, että tonni ei olisi vielä paukkunut, mutta kun tuossa tarkistin linkkarin, niin siinähän se oli mennyt. Aika hullua. Kiitos kaikille, että ootte olleet mukana mun alanvaihto taivalta. Mä katoin tossa, että mun julkaisut on saanut tällä hetkellä 27 000 katselukertaa. Ja kun se jakaa tolle 107 päivälle, niin sehän on, että näitä mun juttuja on yhden päivän aikana keskimäärin kattonut tai nähnyt 250 ihmistä, joka alkaa olla jo sellainen luku, mikä itsellekin tuntuu jo aika isolta suhteessa siihen, että mä oon ollut noissa 1000 oppilaan kouluissa koko työurani, että siellä on pärstä tullut vastaan kuitenkin sen 1000 kertaa tai 1000 eri ihmiselle päivässä. Tää on myös samalla 20. tällainen mun päivittäinen alanvaihtovlogi. Vikat 20 arkipäivää mä oon kuvannut mun ajatuksia alanvaihdosta ja työn hakemisesta. Ja mun videontekotaidot tuntuu kehittyneen aika paljon. Kameralle puhuminen tuntuu aika luontevalta. Mä oon osallistunut tämän mun LinkedIn-taipaleen aikana 3 työhaastatteluun. Ja luulen, että tästä on ollut ihan hyötyä tästä linkkarista. Myös siis näiden haastattelujen suhteen. Lisäksi mä oon saanut paljon preppausta ihan tuntemattomilta ihmisiltä ja vanhoilta tutuilta, joihin on saanut olla yhteydessä LinkedInin kautta. Kameralle puhumisen taitojen lisäksi tämä aktiivinen sisällöntuotanto on kyllä opettanut mun tekstin tuotantoa. Mä aika vähän oon vienyt näitä mun tekstejäkään tekoälyn läpi. Joissain tilanteissa se on nopeuttanut sitä hommaa, mutta enemmän mä oon tykännyt kirjoittaa itse. Vaikka ne viestintätaidot on opettajakentältä aika hyvällä mallilla, niin on tää ollut opettavaa senkin suhteen, että sä pistät itsesi likoon useamman kertaa viikossa ja näkyvyys on jo kohtalaisen iso. Ainakin omasta mielestä. Ei tää nyt 1 000 000 kerhoa ole lähelläkään, mutta anyways, teenpähän jotain myös vähän erilaista. Mut hyvin alkanut matka jatkuu. Vielä ei olla tavoitteessa. Tosiaan mä oon esihenkilölleni tehnyt omat alanvaihtohaaveeni selkeäksi jo kun aloitin noi opinnot. Eli syksyllä ei luokkahuone kutsu tällä hetkellä, mutta olen omien kielten opettajana nykyisessä virassani. Eli jos tarvitsette esiintymisvalmista myyjää tai tekijää teknisille ratkaisuille tai muuten, niin mä oon edelleen hyvin joustavasti käytössä. Meillä on nyt kesäloma täällä maaseudulla ja vähän sen mukaan tässä hommia painan, mutta täältä on tosiaan nyt CV:ni tiivistänyt yhteen sivuun ja muutamia paikkoja tossa on, joita meinaan hakea ja näistä meinaan varmaan sitten seuraavat videot tehdä, jollei sitten löydy jotain muuta puhumisen aihetta. Hei, kiitos kovasti, että ootte olleet mukana tätä mun alanvaihtotaivalta. Palataan seuraavalla videolla. Moikka!